Huomaathan, että tämä sisältö voi olla järkyttävää. Tämä tarina kertoo todellisesta väkivallasta ja sen seurauksista. Se on tapaus, joka piti kansakuntaa otteessaan ja jakoi mielipiteitä. Tarina, joka ei alkanut pahasta, vaan yksinkertaisesta, toiveikkaasta yhteydestä. He tapasivat kirkkokonferenssissa Las Vegasissa. Kaksi kunnianhimoista ihmistä, näennäisesti samankaltaisilla poluilla. Se oli jaettujen arvojen ja tavoitteiden ympäristö, paikka, jossa tulevaisuuden suunnitelmia tehtiin ja yhteyksiä luotiin. Tässä optimistisessa ilmapiirissä heidän maailmansa törmäsivät. Travis Alexander oli mies, jota määritteli hänen päättäväisyytensä. Menestyksekäs myyntimies PPL-lakitoimistossa eli Prepaid Legalissa, hän oli myös aloitteleva motivaatiopuhuja. Hänen elämänsä oli jäsenneltyä. Hänen tavoitteensa olivat selkeät. Syvästi mormoniuskonsa uskovana hän esitti maailmalle kiillotetun kuvan. Itsevarma, karismaattinen, kameravalmis hymy, joka puhui rajattomasta potentiaalista. Hän rakensi imperiumia sekä ammatillisesti että henkilökohtaisesti ja etsi kumppania, joka sopisi tähän huolellisesti rakennettuun elämään. Jodi Arias oli monella tapaa hänen vastakohtansa. Aloitteleva valokuvaaja, taiteellisella sielulla häntä kuvailtiin yhtä karismaattiseksi, mutta intensiteetillä, joka veti ihmisiä puoleensa. Hän etsi paikkaansa, merkityksen ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, joka oli siihen asti jäänyt häneltä saavuttamatta. Mormonikirkon rakenne ja yhteisö, johon hän myöhemmin kääntyi Travisin vaikutuksesta, näytti tarjoavan kaipaamaansa vakautta. Hän halusi miellyttää, sopia joukkoon, löytää turvansa. Aluksi yhteys oli sähköinen. Heidän ensimmäiset vuorovaikutuksensa olivat täynnä molemminpuolisen vetovoiman ja jaetun kunnianhimon kipinää. Siinä oli kiistaton kemia, mutta melkein yhtä nopeasti kirkkaus vaihtui hämmennykseen. Heidän dynamiikkansa oli tutkimus vastakohdista, intensiivistä intohimoa yhtenä hetkenä, jota seurasi äkillinen etäisyys seuraavana. Vuosista 2006-2008 tuli myrskyisä rakkauden, etäisyyden, erojen ja jälleennäkemisten sykli. Heidän suhteensa oli suurelta osin etäsuhde, Jodin asuessa Kaliforniassa ja Travisin Mesassa Arizonassa. Tämä fyysinen etäisyys näytti vahvistavan emotionaalista epävakautta. He olivat virallisesti pariskunta vain 5 kuukautta, mutta heidän kietoutumisensa kesti lähes 2 vuotta. Se oli suhde, joka kieltäytyi päättymästä siististi, yhteys, jota kumpikaan ei voinut täysin katkaista. Ajan kuluessa romantiin ja pakkomielteen rajat alkoivat hämärtyä. Heidän kommunikaationsa, joka on dokumentoitu tuhansissa sähköposteissa, tekstiviesteissä ja pikaviesteissä, kertoo tarinan eskaloituvasta toimintahäiriöstä. Intohimoiset rakkaudenvalat kietoutuivat mustasukkaisuuden, manipuloinnin ja epätoivoisen kontrollitarpeen säikeisiin. Travis, sitoutuneena uskonsa periaatteisiin temppelikelpoisen vaimon löytämiseksi, kamppaili suhteensa Jodin kanssa intensiivisen fyysisen luonteen kanssa. Hän yritti asettaa rajoja, määritellä heidän yhteytensä puhtaasti platoniseksi virallisen eronsa jälkeen, mutta rajat pysyivät huokoisina. Ystävät molemmin puolin olivat huolissaan. He todistivat emotionaalista kuohuntaa, jatkuvaa edestakaisin kulkemista. Travis kertoi ystävilleen, että Jodi ilmestyi ilmoittamatta, ja hän epäili, että tämä oli päässyt hänen sosiaalisen median tileilleen. Oli raportteja, että hän puhkoi hänen renkaitaan. Rajoja ei vain ylitetty, niitä hämärrettiin toistuvasti. Terveen suhteen määrittelevät rajat olivat ohentuneet niin paljon, että niitä ei enää ollut olemassa, mikä loi tilan, jossa epävarmuus ja omistushaluisuus saattoivat menestyä. Sitten tuli kesäkuu 2008. Travisin oli määrä lähteä työmatkalle Cancuniin uuden tyttöystävän kanssa. Hän myöhästyi lennoltaan. Päivien vastaamattomien puheluiden jälkeen hänen ystävänsä menivät hänen kotiinsa Mesaan, Arizonaan tarkistamaan häntä. Mitä he löysivät sisältä, oli käsittämättömän kauhun kohtaus. Kesäkuun 11. päivänä Travis Alexander löydettiin raaasti murhat suuresta kylpyhuoneestaan. Unelmasta oli tullut painajainen. Tutkinta alkoi välittömästi. Jatkuvan yhteydenpidon aikakaudella poliisin ei tarvinnut luottaa pelkästään vanhanaikaiseen etsivätyöhön. He alkoivat seurata modernia digitaalisten murusten polkua, digitaalista jalanjälkeä, jonka murhaaja oli jättänyt jälkeensä. Tapauksesta tulisi merkkipaalu esimerkki siitä, miten digitaalisesta elämästämme voi tulla kiistaton todiste fyysisistä teoistamme. Todisteita oli runsaasti ja ne olivat musertavia. Etsivät kokosivat aikajanan käyttäen aikaleimattuja valokuvia,
matkapuhelinsignaaleja, jotka seurasivat matkaa osavaltioiden rajojen yli, ja kuitteja vuokra-autolla ostetuista bensakanistereista. Auto oli vuokrattu Jodin nimellä. Jokainen tiedonpalanen oli naula kartalla, lovi kellossa, joka veti suoran linjan rikospaikalle. Mutta tärkein todiste löydettiin sattumalta. Travisin pesuhuoneen pesukoneesta etsivät löysivät digikameran. Murhaaja oli yrittänyt tuhota sen, pestä pois sisältämänsä todisteet, mutta muistikortti oli pelastettavissa. Oikeuslääketieteen asiantuntijat palauttivat poistetut tiedostot, ja mitä he löysivät, oli hyytävä valokuva-aikajana Travis Alexanderin viimeisistä tunneista, mukaan lukien intiimejä kuvia hänestä Jodista otettuna juuri ennen murhaa, kuva Travisista suihkussa ja viimeinen tahaton kuva siitä, mikä näytti olevan verinen ruumis vedettävänä. Kamera oli dokumentoinut oman omistajansa kuoleman. Fyysiset todisteet olivat yhtä vakuuttavia. Rikospaikalta löytyneestä verisestä kädenjäljestä löytyi sekä Travisin että tuntemattoman naisen DNAta. Kylpyhuoneesta löytynyt hius vastasi Jodi Ariasin hiusta. Oikeuslääketiede kiristi silmukkaa entisestään vahvistaen digitaalisen jäljen kertomaa tarinaa. Kun Jodia kuulusteltiin ensimmäisen kerran, hän väitti, ettei ollut nähnyt Travisia kuukausiin. Mutta todisteiden kasautuessa hänen tarinansa alkoi murentua. Etsivät purkivat järjestelmällisesti hänen rakentamansa alibien verkon. Epäiltyjen lista, joka oli aiemmin ollut muodollinen menettely, kutistui nopeasti yhteen nimeen, Jodi Arias. Tapaus eteni oikeuteen, ja sitä seurasi yksi modernin ajan korkeaprofiilisimmista oikeudellisista taisteluista. Oikeussalissa totuuden etsinnästä tuli taistelu huolellisesti rakennettua esitystä vastaan. Oikeudenkäynti lähetettiin suorana, ja yleisö oli lumoutunut. Se ei ollut enää vain murhatapaus, se oli kansallinen spektaakkeli. Jodi Arias todisti 18 päivän ajan omaksi puolustuksekseen. Hänen todistuksensa oli mestarillinen esimerkki tyyneydestä. Hän oli rauhallinen, selkeäsanainen ja yksityiskohtainen. Mutta hänen tarinansa muuttui jatkuvasti. Ensin hän väitti, ettei ollut paikalla. Sitten hän keksi tarinan 2 naamioidusta tunkeilijasta, jotka murtautuivat sisään ja tappoivat Travisin hänen paetessaan. Lopulta hän myönsi tappaneensa hänet, mutta väitti sen olleen itsepuolustusta, vedoten tarinaan hyväksikäytöstä ja siitä, että Travis oli hyökännyt hänen kimppuunsa kuolinpäivänään. Syyttäjä, jota johti armoton Juan Martinez, maalasi aivan toisenlaisen kuvan. He esittivät metodisesti motiivinsa. Tämä ei ollut itsepuolustusta, vaan tahallinen väkivallanteko, jonka taustalla oli pakkomielle, torjunta ja hallitsematon raivo. He väittivät, että Jodin matka Mesaan ei ollut spontaani vierailu, vaan laskelmoitu suunnitelma kohdata Travis hänen uuden suhteensa vuoksi. Murha, he väittivät, oli viimeinen raaka teko naiselta, joka ei voinut hyväksyä hylkäämistä. Yleisö seurasi jokaista hetkeä ja mielipiteet jakautuivat jyrkästi. Koko kommentaattoreiden ja amatöörietsivien teollisuus syntyi verkossa. Oliko Jodi Arias kylmäverinen, manipuloiva murhaaja, hyväksikäytetty nainen ajettuna äärirajoille, vai jotain monimutkaisempaa hahmo, joka sijoittui roiston ja uhrin väliseen harmaaseen alueeseen? Oikeudenkäynti herätti epämiellyttäviä kysymyksiä tragedian muuttamisesta viihteeksi. Vuosien tutkinnan ja kuukausia kestäneen oikeudenkäynnin jälkeen tuomaristo antoi tuomionsa. Syyllinen harkittuun murhaan. Päätös vahvisti syyttäjän kertomuksen tahallisesta, laskelmoidusta murhasta. Vaikka tuomaristo ei päässyt yksimielisyyteen kuolemantuomiosta 2 erillisessä rangaistusvaiheessa, Jodi Arias tuomittiin lopulta elinkautiseen vankeuteen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen vapauteen. Sensationalististen otsikoiden ja oikeussalidraaman lisäksi Travis Alexanderin ja Jodi Ariasin tapaus tarjoaa kovia oppitunteja. Se on terävä katsaus intohimon pimeälle puolelle, varoittava tarina rajojen ratkaisevasta merkityksestä ja hallitsemattoman emotionaalisen pakkomielteen tuhoisista seurauksista. Se osoittaa, kuinka rakkaudesta voi nykyaikana tulla pakkomielle hälyttävällä nopeudella ja kuinka syvin vaara voi piillä täydessä päivänvalossa, karisman ja intensiteetin naamioimana. Varoitusmerkit olivat olemassa näkyvissä ystäville ja joskus Travisille itselleenkin, mutta ne katosivat myrkyllisen ja kaiken nielevän suhteen myrskyssä. Tämä tapaus elää edelleen yleisön tietoisuudessa, ei sen spektaakkelin vuoksi, joksi se muuttui, vaan sen hyytävän varoituksen vuoksi, muistutuksena siitä, että omistautumisen ja tuhon välinen raja voi olla pelottavan ohut.